Tänään on muuten karhepaita. On, löytyy. Tää on tää vähän sairas karhe, jossa on vihreätä, keltaista, kultaista. Kultainen karhe. Hän ei voi hyvin. Täällä on jumalauta musiikit täällä pelissä. Kovemmalle. Heti. Smallest femboy of all. Ei. Aha, no voi perkele, taas se meni, sinä harhautit. Hei, Jololla on täällä. Vetämässä karkkia. Mä haluun nähdä se. Miltä se näyttää? Valdo, katso sitä. Mitä toi loistava hahmo tekee? Mitä ottelit tehdä siellä, jos mä en kato? Ei, mullakin se haluu tietää, mitä. Mitä se on noin kirkas? Kato se LED shape. Aha, okei se. Okei, eli karkit tekee asioita. Okay. Siellä meni koira. Pääkö se vaan kattoo, kun se menee sitten? Aika korkealla tähtää sulla. Ampukaa sitä saakeli. Ampukaa sitä. Peaksi sinä ammut ohiitte. Ehmetti. Ei vittu ammun oman. Peaksi, tällä kertaa sinä osuit. Perkele, kun mulla on kaikki mutella. Ei, en halua olla vartija. Hei. Hei. Pelottaa. Onks tää kuusa owneri? Ei kai. Ei. Pelottaa. Ei, tää on joku feikki. Ei, tää on joku feikki sanan varmaan. No vittu, minä menen pois radiosta. Tää on joku feikki, en mä usko tää. Paska radio oli kyllä mun mielestä. Meikä. Ui kamala, ui kamala. Äiti! Epuli! Feikki kuolee! Ei minulla kuntoo! Auta! Sara! Ei! Kuole! Perkele, ei se onneksi nosta mua. Ei, älä nosta mua! Ei, en halua olla mörkö! Noniin. Ite heitä aina radion mene. Vähän samaa kyllä. Ai saatana! Meni ite siihen. Vittu mä en nää mitään. Mä oon täällä. Tää. Lol. Nostahan se siitä vielä. Jes. Oots rekki. Nää aika karun näköiset nää. What the hell? Sä sait mut. Se oli ihan hyvä fläsy vissiin. Karkki vuonna saa porukkaa. Juu, mene vaan sinne. Karkkihuone kuulostaa kyllä vähän vaaralliselta tällä hetkellä. Aha. Ei siellä perässä. Siellä ei tapahdu yhtään mitään ikinä. Ei. Njäi. Pam. Otahan Nutti sen, niin mä otan. Se hävis. Siinä. Saako Hemmoliks stream sniper? Hyvä. Mene Hemmoli pois! Hei, mitä? No niin. Siin takana oli skeleto. Mikä se oli? Joo, vaskuud. Mitä? Se menee näitä käytäviä pitki. Mikä nauro? Voitais kattoo mitä kaikkea ite meitä tähän on tullu. Mitä helvettiä? Mitä onko takia? Onko tää sekase? Hetkinen. Mitäs vittuu tässä tapahtuu? Kaveri vaan rupes tykittää meitä. Mikä on paras kaikki, millä ei voi ukko pelaa? Se oli tyli seuraava vase. Jaha.
Oletteko te nähnyt Skeletoni? Tässä. En. Ei mulla, voit sä sanoa jotain näitä? Mä oon piilossa! Mä oon piilossa tuolta vartijalta, miks sä tuut juttele? No niin, kato nyt mitä sä teit. Keini! Siis, mikset sinä on raudoissa? Laita se nyt rautoihin. Okei, okay. Kerro missä karkkihuone on. Ei jumalauta. Hetkinen. No vittuuks täs sitten? Kyllä me joskus päästään näistä. Vittu se halus karkkia, niin se lähti mennä. Mä halutaan kortin tosta. Nää raudat pysyy ihan liian pitkä. Niin pysyy. Aivan tarpeetonta. Tai kun se laskee sen rangen mukaan, niin ei... Hetkinen, mitä auta nyt saatana, kiitos. Tuo tuli joku vartija, joka halusi karkkiin, niin se jätti meidät tänne. Hetkinen, mihin se sämmö nyt meni? Mitä? Se taisi jäässä. Sekin lähti hakemaan karkki. Ilmeisesti. Karkki on hyvä, like, nope. Siinä oli joku SCP vissiin oikealla kanssa. Niin oli läri. Ja sit joku tonne. Tulee. Kello on toista exittiä, niin tulee. Missähän se on? Jaha. Ei, mitä se Keini on vieläkin henkeä? Missä Skeletoni? Missä on Skeletoni? Ei mitään haju, mutta sieltä tulee ainakin... Läri. Sä kysyt niiltä. Sieltä tulee joku sieltä. Se on läriä. Mä pommitan sen. Zombi. Joo, vituu tästä. Sitä minäkin. Minä lähden pois. Se ei ole lähtenyt perään, se pitää sitten liikaa. Aha, taas vaihteeksi. Mulla on kortti, jos te haluatte lähteä täältä pois. Joo, lähdetään. Aha. Tästä tuli. Jos mä nopea ryöstä sut kylmävälisesti. Joo, vitsi nää ihan peruskarkit. Mä söin tommosen. Oho! Ei, Hemmoliks, haluut sä tota... Ei ollu peruskarkki. Haluut sä ryöstää tän? Mitä nyt? Kiitos. Tää on huikee. Ei täällä lisää karkki. Ei kato. Mitä ruskea karkki tekee? Sä pasko tallis. Oho, silmissä sumeenee. Mm-hmm. Mihin se mun kortti nyt meni? Tiputiks mä sen? Sä droppaat kaikki, kun sä saat. Okei. Okay. Minun karkitkin tippu. Voi perkele. Dumbo sä saat tuon urastani. Ja kato, karkkia ja kaikkea. Ei jumala ole. Oli paljon karkkia. Mulla oli karkkia, mä olin rikas. Vittu, että oot hyvän näköinen. Missä? Aha, okei. Okay. Oi, minä lihoin. Nutte. Ehkä me ei mennä sinne. Miten nää nyt on koko ajan tämmöstä? Onko meillä sitä korttia enää olla? Mitä? On mennyt. Sit se istu perässä. Mitäs? Mitä täällä tapahtuu? Oho. Mikä tää? Tän hetkinen. Mitä sä vietit juokset täällä? Mitä täällä nyt tapahtuu, vittu? Mitäs vittua tässä on? Musta sä ennen ollut tavara? Ja sinä oot näin monisanainen kaveri. Oli vähän hiljaisempi. Hiljaisempi ystävä. Supaan vaan, niin pääsee. Tämä on väärä suunta. Minä kattelin, kun tuolla taulussa luki asioita. Siellä oli jotain salaisuuksia. Ei taas, siellä on Keini asialla. Onko... Missä Keini? Keini! Keini, hei!
Aina kun minä kuulen sinut, niin minä kuolen. Miksi taas? Aha. No, tehdään tästäkin sellainen. Toi on muuten koira ääni. Ei sillä mitään. Ai no joo. Ei näytä koiralta kyllä. Aika ikävästi sanottu. Mitä vittua? Yhi saatana! Mitä? Löytyy. Jumaa. Hemuliksi. Löysin punmin ja mainion Ramon. Lähitte väärään suuntaan varmasti. Lol, menitte väärään suuntaan. Lol, pummi on ihan hölmö. Olisiko yksi kortti tähän kättiin? Tähän. Pitun vittu. Täällä on jossain koira. Vuh vuh. Onko menossa laitti? En varsinaisesti vielä. Laitti on täällä päin. Niilläkään ei oo se sellaista korttia. Varmaan täällä on hissi. Varmaan täällä on hissi. Eipä ollut väliä. Hyvät infot. Mitä ihmettä? Ei pääse laitti ollenkaan. Eikä hakkee täältä nyt kortia lähtee tekee omaa operaatiota. Nyt lähtee nimittäin henki kaikilta. Joo, no tämähän hankaloittaa vähän se. No mitenkä tulitkaan siihen on? Vittu. Ärsyttävää. Miten se ajoitte sen hyppysän noin? Noin hyvii. Joku. Herätys! Ne, ketä ei lähde liikkeelle, lentää servulta. Eikö saakata? Ei ku. Servu on täynnä, niin on ikävä jos. Minä on sen muuten. Kerran jo meinasin kikaata sen, mutta se lähti liikkeelle. Nyt alkaa kello käy. Käykö teillä? Sitten joku saakeli iPodikin tuolla. Mä jäätä. Senuu. Mä kikkaan kaikki. Skampi. Moderatio. Kik. Afk. Ja mua vähän jännittää nyt, kun mä painan Ctrl A, niin tota... Skampi. Ei vittu liikkuuks... Mis kaikki on? Hei, mitäs? Mitä vittu sä nyt lähit liikkeelle? Mä olin kikkaamassa mitä? Sua. Mitä? Hemuli! No iPodi lähtee nyt, jos se herää. Come on. Sä tunnet, että mä en ikinä afkais. Sitten seuraava. Ja uskallakin jatkaa. Nyt sä tulit. Toi on hieno. Nyt pitäis arskankin mahtua. Mblum. Oh, mä se kävelee alas. Tää kun on rivi. Yks nolla kutonahan tulee maa alla pois sieltä. Oi ammuin kaveria, voi vittu. Mikä siinä oli? Ah. Ammuin yhden kaverin sieltä. Menee tässä itse asiassa maan alla, kun mä näin sen kurpitsan.
Se kurpitsa meni maan päällä. Mä en tiedä miksi mä näen sen kurpitsa, kun se meni maan alla. Niin miten te ammutte? Vihollista. Vittu sen kerkesi. Miten nää tyypit oikeesti katoo? Mä en oo varma. Eiks se just ollu aha. MTF emuli? Täh? Ei, siitä on pitkä aika kun mä oon MTF. Ei ollu, ei helvetin ollu. Se on mennyt ehkä 2 minuuttia. Ha. Se oli sen luuran kohdalla. Oli... MTF. Oisko jollain hiili? Oliks se, ammuiks mä koko ajan luuran kohdalla? Joo. Tais, aha. Jolla oli Hemluksen nimi jostain. Sä et voi oikeesti mennä nyt pakoon. Kyllä se voi vaan mennä pakoon. Oi au. Ei toi oo kovin hyvä kun ei oo vittu nopee. Vittu, kaikki SVT kun mä oon mennyt päin on juokse karkuun. Tää on kyllä vähän nössö kaveri. Ihan se meni. Se ei toimi se kurpitse kyllä tuo SCP:n kans vittu. Se näkyy, siin se on, tossa menee. Meni tähän ovelle, menee se hissi. Ai. Vittu kun se lakaa mun kuvassa, niin mä näen missä menee. Tuo on niin epäreilua. Ai nyt. Ei oo hyvää paikka tuo pinta. Oiskohan siinä SCP:tä tarpeeksi tälle illalle? Ei vaan jaksa. Vähän, oho, nyt pätkii. Ja pätkin tään. Kiitos tilaamisesta, giftisupeista, reesupeista. Seuraavat henkilöt, Judaster, Sara, Susimi ja Symptomatti. Kiitos myös Aajoola. Aajoola seuraamisesta ja... nimetön 20 bitistä, Zero 510 bitistä ja Peaksi 150 bitistä. Täydellisyyttä. Olet Matti. Noniin. Hyvää yötä, Symptot ja muut. Ja mitä näitä nyt onkaan. Noniin. Nyt hemmetti vie. Minä jää jumittaa tähän. Minä jumitan tässä koko yön. Tässä jumittelen. Jumissa jumiin. Jumiamme. Heido. Nähdään huomenna ja näin lähde ikinä pois. Minä jään tänne kummittelemaan.